No moi, Anna täällä, sun artistiäänikotsi ja musaope. Tervetuloa mun joulureaktiosarjan 3. osaan. Tänään mä reagoin lauluyhtyeeseen nimeltä Jeff Castellucci. Tätä tuoretta performanssia ehdotti sen verran moni, että pakkohan se oli ottaa mun joulureagointilistalle. Jonkin verran olen tutustunut Jeffin töihin. Taannoisen Oogie Boogie Song, Voiceplay, Halloween teemareaktion jälkeen. Mutta katsotaan, kuinka Jeffiltä taittuu God Rest Ye Merry Gentlemen. God rest ye merry gentlemen, let nothing you dismay. Remember Christ our Savior was born on Christmas Day to save us all from Satan's power when we were gone astray. Oh, tidings of comfort and joy. Mikä herkullinen äänensijoitus siellä Joyssa. Tidings of comfort and joy. Okay, just we need to pause here already. I just love it when he starts with the low note and reaches all those low notes so effortlessly. Kunhan vaan poimin sen tuosta, no biggie. Näin matalissa nuoteissa kuuluu jo subharmonista toimintaa, eli yksi tai useampi nuotti kuuluu lauletun nuotin alapuolella, jolloin laulettu nuotti kuulostaa matalemmalta, mitä se oikeasti onkaan. Tällaisen laulutekniikkaan tarvitaan jo valeäänihuulien toimintaa. God rest ye merry gentlemen, let nothing you dismay. Remember Christ our Savior was born on Christmas Day to save us all from Satan's power when we were gone astray. Woe, tidings of comfort and joy. Tää biitti toi ihan uudenlaisen drivin tähän kakkossäkkäriin. Sovituspuoli rullaa tosi jouhevasti eteenpäin. Tarjoilen jatkuvasti jotain uutta kuulijalle ja jotain mielenkiintoista. Jatketaan. Tidings of comfort and joy. Now to the Lord sing praises. Now to the Lord sing praises. Now to the Lord sing praises. Now to the Lord sing. Now to the Lord sing praises. Oh, you within this place, and with true love and brotherhood, each other now embrace. Only time of Christmas, all others doth defend. Oh, tidings of comfort and joy. Comfort and joy. Oh, tidings of comfort and joy. God rest ye merry gentlemen. God rest ye merry gentlemen. God rest ye merry. The shepherds at those tidings rejoicing much in mind, and left their flocks a feeding in tempest, storm, and wine. And went to Bethlehem straightway the Son of I love those synchronized lights. tidings of comfort and joy, comfort and joy. Oh, tidings of comfort and joy. Now to the Lord sing praise. Ihana käväisy duurissa siellä. Now to the Lord sing praises. Now to the Lord sing comfort and joy. Comfort and joy. Lopetus duuriin! Apua! Oh my god, where should I even start?
this song is so somber in a beautiful way, and it certainly fits the style that Jeff seems to gravitate towards quite often. He sure likes a good dramatic story and also knows how to deliver it. Kun kyse ei ole live-esiintymisestä, en sen suuremmin ruodin ryhtiä tai sukella kovin syvälle muihinkaan ulkoisiin seikkoihin, se ei tosin tarkoita sitä, etteikö meillä riittäisi puhuttavaa tästä vedosta. Mä olisin niin monta kertaa halunnut painaa paussia tuolla, mutta annoin sen vaan mennä. Oli ihan mieletön. Hei, jos sä kuuntelet tätä kotona, niin kuuntele kuulokkeilla. On ihan eri maailma varmasti mitä ilman. Mitä muuta? Tämä esitys on mun mielestä hieno sekoitus alkuperäisen kappaleen kunnioitusta ja uusien sovituksellisten näkökulmien tarjoamista. Tseka taas alkuun yksi semmonen jatsimpi hetki täältä alusta. Comfort and joy. Oh my lord, siellä. Tästä kuitenkin takaisin klassisempaan harmonioiden liikkeeseen tai kuljetukseen. Oh, tidings of comfort and joy. Eli ensin hän lähti tällaisella jatsimmalla, kokeellisemmalla, modernimmalla harmonioiden rakennuksella liikenteeseen ja kuitenkin palautti harmonian klassisempaan. Ja tuolla lopussa, onkohan tuossa Joyssa pelkästään oktaaveja vai onko se kvinttioktavi? Taitaa olla ihan oktaaveissa. Tää on hyvä lähtölaukaus tuohon beatille. Se toimii mun mielestä. Se on vahva. Vahva valinta siihen. Tykkään. Moving forward already. To save us all from Satan's power when we were gone astray. Toinen mielenkiintoinen hetki harmonioissa ja hurjan matala nuotti. Nyt ollaan siellä subharmonisissa sfääreissä tuolla strayssä. Satan's power when we were gone astray. Woe tidings of comfort and joy. Comfort and joy. Ai vitsi, miten kaunista. Mä voisin jäädä dikkailemaan tätä pidemmäksi aikaa, mutta mennään seuraavaan hetkeen, jossa mennään yhteen mun lempiaiheeseen, eli vokaalien käyttöön. Kautta linjan Jeff näyttää suosivan kapeilla vokaaleilla, eli I, E, alas siirtymistä. Esimerkiksi tässä I vokaalilla alas siirtymistä. Tää kikka käy moniin esimerkiksi kuorosovituksiin. Mä käytän tätä usein oppilaiden kanssa, mutta solistien ja kuorojen kanssa sekä että. Jos sä lähdet painamaan liian pyöreällä tai esimerkiksi A-voittoisella vokaalilla alas, on riski, että sun kurkunpää lähtee sinne mukana näin. Mutta kun sä lähdet I:llä, niin se ei lähdekään niin helposti se kurkunpää alaspäin liikkeeseen. Tässä kohdassa jälleen kuorolla on hienoa harmoniaa, etenkin tuolla Praises-sanalla. Jeff ei pelkää toisiaan lähellä olevia intervalleja, vaan päinvastoin käyttää niitä hyväksi jännitteen rakentamisessa ja purkamisessa. Pakko vielä tähän samaan hengenvetoon sanoa, että jälleen sovituspuolella upea yllätysliike kuorolla, kun kuulija odottaa kuulevansa Now to the Lord sing praises uudestaan. Sillä tapahtuukin erilainen juttu. Kuunnellaan uudestaan tästä 1, 2, 3 kohdasta. Lord sing praises. Now to the Lord sing praises. Sitten upea kohta. Hei, ja tähän samaan sumaan
tässä kohtaa ensimmäistä kertaa Jeff tulee sisään oktaavia ylempää liidillä. Ihana mix soundi helähtää ilmoille ja jälleen sovituksessa hieno, kiinnostava liike. Mä ihailen sitä, miten Jeff vaikuttaa olevan yhtä lailla kotonaan niin bassoliidissä kuin laulaessaan korkeammaltakin baritoni, jopa tenori ääni alassa. Ja tuleeko tuo aloitusääni oktaavia vai kahta matalampaa? Kuuntelepas. Sing praises, all you within this place, and with true love and brotherhood, each other now embrace. I mean, come on, mikä hyppy! Ja siis hauskaa visuaalista leikkiä. Nythän meillä laulaa tuo oikeanpuoleinen Jeff, koska solisti on vaihtunut. Ai että, tää on niin mielenkiintoinen esitys. Mut mitä mieltä sä oot Jeffin versioinnista tästä, jolle nyt ihan väärin muistan, niin 1700-luvulta peräisin olevasta laulusta? Pitääkö susta tällaiset perinteiset laulut laulaa ja esittää perinteisesti, vai kaipaatko kaavoihin vaihtelua ja modernisointia? Ja fiiliksiä mulle tämän reaktion alle tästä versioinnista ja mun reaktiosta. Muista myös tilata mun kanava, tykätä tästä videosta ja klikata sitä kelloikonia niin, et myöhästy mun seuraavan viikon reaktiosta ja sen ensi-iltachatista. Nähdään toivottavasti siellä. Oikein hyvää joulun odotusta. Moi moi!